korkeakoululiikunnan asiantuntijan Anneliina Ikonen kertomaan paremmin siitä, minkälainen tämä liikkuva korkeakoulutoiminta on. Ole hyvä, Anneliina. No niin, moikka omasta puolestani ja oikein paljon tervetuloa Liikkuva korkeakoulun webinaariin. Hierotaan tästä vielä käsidesit käsiin, niin päästään turvallisesti sitten klikkailemaan myös dioja eteenpäin. Joo, eli mun nimi on tosiaan Anneliina Ikonen. Mä oon Ollissa töissä ja työkseni koordinoin tätä Liikkuva korkeakoulutoimintaa yhdessä mun kollegojen Sanna-Marian, joka teille tuli tosiaan tutuksi, ja Jussin, joka on sitten chatin puolella teidän seurana tänään. Pyrin tällä nyt vastaamaan kysymykseen, että mikä ihmeen liikkuva korkeakoulu ja mihin sitä oikein tarvitaan. Ja aloitetaan sillä, että pohditaan yhdessä paria juttua. Ah niin, laitatko slaidit? Ne. Joo, no niin, nytten saatiin slaiditkin. Ja sitten klikkaan. Joo. Eli, kysyn nyt sulta, että ootkohan sä ollut koskaan semmoisessa tilanteessa, että luennolla tai jossain tapaamisessa, niin takapuoli on puutunut ja selkää särkee, mutta et kehtaa olla se ainoa, joka lähtee rikkomaan normeja ja nousee sieltä ylös seisomaan. Tai ootko joskus huomannut, että käsi alkaa hapuilla puhelinta, kun olet luennolla, johon et enää yhtään jaksaisi keskittyä tai kuunnella? Entä ootko opettajana? Slaidit hyppii. Ootko opettajana ollut turhautuneena siellä luokan edessä yleisön puhelinmereen ja poissa oleviin olemuksiin? Tai ootko korkeakoulusi johtotehtävissä toimivana niin huolestuneena seurannut uutisia opiskelijoiden uupumisesta ja tilastoja pitkistä valmistumisajoista? Me ollaan nimittäin saatu tällaista viestiä korkeakouluista ja toki koko meidän porukka on ollut kokemassa tätä kaikkea myös itsekin. No seuraavaksi vähän siihen, miten tämä liittyy liikkuvaan korkeakouluun. Korkeakouluopiskelijat istuu päivittäin keskimäärin 11 tuntia. Se on aivan valtava määrä. Ja jos vielä mietit, että miksi paikallaanolo ja istuminen on niin haitallista, että tarvitaan tällaisia projekteja sitten sen taklaamiseen. Ehkä tiedätkin, että meidän fyysiselle toimintakyvylle ja hyvinvoinnille niin pitkäkestoinen paikallaanolo on hyvin haitallista. Tämän varmaan moni jo tuntee, enkä mene siihen syvemmin, mutta totean vielä, että ihan maailmanlaajuisesti niin liian vähäinen fyysinen aktiivisuus on yksi yleisimpiä kuolemaan johtavia riskitekijöitä meidän terveydellä. Ja ehkä mikä on sitten kiintoisampaa ja uudempaa tietoa, niin se tulee tuolta oppimisen saralta. Nimittäin siellä on viime aikoina tullut paljon tutkimusnäyttöä siitä, että fyysisellä aktiivisuudella ja oppimisella on yhteys. Ja erityisesti semmoisella liikkeellä, joka tapahtuu siinä opiskelun yhteydessä, niin se on erityisen suotuisaa meidän oppimiselle. Ja kysehän on opiskelijan tärkeimmästä pääomasta, ja se löytyy täältä meidän kallon sisältä, eli puhutaan aivoista, ja yksinkertaistetusti tässä on kyse siitä, selitän nyt aika lyhyesti ja yksinkertaistan tämän asian, mutta kyse on siitä, että kun liikkeellä virkistetään meidän aineenvaihduntaa, niin se sama tapahtuu myös meidän aivoissa, meidän aivot saa lisää happea käyttöönsä, ja kaikella tällä liikkeellä, niin tällä on vaikutus oppimiselle ihan elintärkeiden kognitiivisten toimintojen, kuten tarkkaavaisuuden ja muistin toiminnon näiden toiminnalle. Tästä voisi pitää ihan oman luentonsa, tämä on niin mielenkiintoinen aihe, ja esimerkiksi liikkuvakoulu.fi-sivustolla on tästä kerrottu lisää, että jos kiinnostaa, niin mene sinne katsomaan. No, mutta onhan meillä korkeakoulussa paljon sporttisia opiskelijoita ja siellä on aina jotkut pelit
kampuksen kentällä käynnissä. Ja tämä on osa totuutta, sillä nykypäivänä niin korkeakoulussa on parhaimmillaan aivan ensiluokkaiset liikuntapalvelut, ja ne on kehittynyt viime vuosina ihan valtavasti, ja ne on tosi suosittuja. Mutta sitten tähän liittyy semmoinen asia, että oli ne palvelut kuinka hienoja tahansa, niin valitettavasti ne ei tavoita ihan joka ikistä korkeakouluopiskelijaa. Ja tähänkin on ihan yksinkertaisia syitä. Se voi olla se, että ihan kaikkia liikunta ei kiinnosta harrastuksena. Siihen ei halua käyttää vapaa-aikaa, ja musta tämäkin on ihan kunnioitettava asia, että en mäkään haluaisi harrastaa jotain, mikä mua ei välttämättä kiinnosta. Ja tuossa kun todettiin, että tosiaan korkeakoulussa on paljon niitä urheilullisia opiskelijoita, jotka oikeasti tykkää siitä. He saattaa liikkua joka ikinen päivä tosi rankastikin. Ja on kuitenkin todettava, että myöskään nämä opiskelijat niin ei ole valitettavasti turvassa, sillä nykyään tiedetään se, että vaikka sä liikuisit joka ikinen päivä reippaasti, mutta jos sulla on alla pitkiä istumisaikoja, niin valitettavasti tämä sporttailu silloin vaikka illan päätteeksi niin ei riitä tasapainottamaan sitä istumista. Eli istuminen on itsenäinen terveysriskinsä. Mennään sitten slideissa eteenpäin. Ja tätä, joo. Meillä on siis yhteinen haaste käsillä. Me halutaan, että opiskelijat vois hyvin, että he oppis mahdollisimman paljon, laadukkaasti. He valmistuis ajallaan ja ehkä mikä tärkeintä, niin kun he valmistuu, siirtyy työelämään, niin sen lisäksi, että heillä on huippuasiantuntemus, niin että heillä olisi myös viedä sinne työkyky ja eväät ylläpitää tätä työkykyä. Ja tätä varten me ollaan käynnistetty ja halutaan tukea Liikkuva korkeakoulu -toimintaa. Tässä on kyse siitä, että sen liikunnan harrastamisen ohelle pitää mahdollistaa joka ikisen opiskelijan tavoittama arkeen sidottu matalan kynnyksen fyysinen aktiivisuus. Ja tästä kuvasta voi katsoa vähän konkreettia, mitä se voi olla, niin se voi olla vaikka opetusta, jossa meillä on ryhmätyöt, jotka tehdään seisten ja samalla liikuskellen. Ei ole kyse siis ensisijassa siitä, että me nyt tässä kohtaa haluttaisiin parantaa sitä harrastamista, joka vaatii hikeä ja se vaatii urheiluvaatteet, se vaatii aikaa, liikuntamotivaatiota, vaan semmoista toimintaa, joka siihen olemassa olevaan opiskelijan arkeen on integroitavissa. On kyse siitä, että korkeakoulut lähtee tekemään muutoksia toimintakulttuuriin, ja se voi olla toiminnallisen opetuksen lisäksi esimerkiksi yhteinen sopimus siitä, että me tauotetaan opetusta 45 minuutin välein, jolloin annetaan mahdollisuus jalotteluun. Usein vaatii myös sitä, että me tehdään muutoksia meidän toimintaympäristöön, tehdään hankintoja vaikka sähköpöydistä, jolloin opiskelija voi siellä kampuksella opiskellessaan vaihtaa kätevästi sitä istumis- ja seisomisasentoa, ja tämä vaihteluhan on kaikista paras. Ja kaikilla näillä keinoilla niin tavoitellaan sitä tilaa, että se arjen liike, se olisi arkipäiväinen, se olisi jopa automaattinen valinta joka ikiselle opiskelijalle ja korkeakouluyhteisön jäsenelle. Sitten liikuntakiinnostuksesta tai motivaatiosta tai harrastuneisuudesta riippumatta. Ja OLL haluaa olla tukemassa korkeakouluja tällä matkalla. Me ollaan nytten alkuvuonna pyritty innostamaan ja levittämään tätä sanomaa mahdollisimman laajalle korkeakoulukentälle, ja ollaan saatu vastakaikua tälle innostukselle. Ja sitten kun sitä innostusta rupeaa löytymään, niin sitten me halutaan olla siinä tukena monin eri tavoin. Paljon tässä on kyse siitä, että ei keksitä pyörää uudelleen, vaan ihan jo sen takia, että Liikkuva koulu-ohjelmakokonaisuus on siellä tehnyt taikojaan alemmilla koulutusasteilla,
Että näitä ideoita on tosi paljon jo, ja ehkä kyse on enemmän siitä, että korkeakouluissa herää tietoisuus näihin ja että ne opitaan soveltamaan just siihen omaan korkeakouluyhteisöön sopiviksi. Kyllä. Ja nyt vielä tähän loppuun muutama esimerkki. Palaan näihin vielä jälkimmäisessä puheenvuorossa, mutta esimerkiksi mitä me nyt halutaan teille tarjota tässä tukena, niin on näitä erilaisia koulutuksia, kuten tämä webinaari tänään. Sitten me ollaan aloittamassa koulutusyhteistyötä liikunnan aluejärjestöjen kanssa. Ja kun viittasin näihin ideoihin, niin meillä aukeaa ihan uudet nettisivut, oll.fi. Ja tänne tulee Liikkuva korkeakoulu -tietopankki, jolloin tai josta voit ihan milloin vaan käydä inspiroitumassa hyvistä ideoista. Ja siellä on esimerkiksi tämmöinen esite, tai tulee olemaan, jonka voi jakaa vaikka sinne teidän korkeakoulun opetushenkilökunnalle. Siinä perustellaan, että miksi opetusta kannattaa aktivoida ja miten sitä voi tehdä. Meillä on tulossa just tähän aiheeseen liittyen myös video, joka tuotetaan ammattilaisten kanssa just tähän samaan opetuksen teemaan. Eli pysykää kuulolla, se tulee vielä tämän syksyn aikana teidän kaikkien käyttöön ja opettajille levitettäväksi. Ja pitkälle pääsee jo sillä, että on intoa ja on näitä konkreettisia ideoita, mutta jos haluaa vielä vähän isompaa muutosta lähteä tekemään, niin se usein vaatii resursseja näiden lisäksi. Halutaan ehkä tehdä hankintoja niistä sähköpöydistä, halutaan ehkä, että joku ihminen tekee työkseen, että me hankitaan tälle työaikaa, edistää näitä asioita. Ja ilo uutinen on se, että ministeriö tosiaan haluaa tukea tätä Liikkuva korkeakoulu -toimintaa ja myöntää avustuksia tähän toimintaan. Ja meillä on OLL:ssä paljon kokemusta tämmöisestä hanketyöstä ja ollaan tehty paljon yhteistyötä korkeakoulujen kanssa näissä hankkeissa, niin halutaan olla mukana suunnittelemassa tai tarjoamassa tukea sinne teidän suunnittelupöytiin ja mahdollisiin hakuprosesseihin. No, nyt sitten teillä on tietenkin into piukeina, miten meidänkin korkeakoulu voisi päästä mukaan tämmöiselle kehityksen tielle kohti liikkuvampaa arkea. Ja mä kerron tarkemmin lisää, että miten te pääsette mukaan tuossa toisessa puheenvuorossani vähän ennen puoli yhtä. Ja ennen sitä meillä on ihan loistavia puheenvuoroja tuolta korkeakoulukentältä, jossa kerrotaan, että miten on jo lähdetty edistämään liikunnallisempaa korkeakoulukulttuuria. Joten kuuntele ihmeessä ne ja pysy linjoilla vielä sinne loppuun saakka. Kiitos tässä vaiheessa.